Tervetuloa mukaan Varustamoon. Me aloitetaan nyt 5 ohjelman keskustelusarja. Ja aiheena on tämmöinen mielenkiintoinen kuin kevyesti keskellä päivää. Meidän on tarkoitus puhua vaikeista asioista, muun muassa helvetistä, parannuksen tekemisestä, siitä voiko uskova luopua ja parista muusta hyvin, hyvin keskustelua aiheuttavasta asiasta. Ja mulla on vieraana hyvä ystäväni vuosien takaa Leif Nummela. Tervetuloa. Kiitos. Siitä on aikaa, kun me aloitettiin Kafe Raamattua kaksisteen aikoinaan. Todella monta vuotta. Ja sä oot jatkanut sitä edelleen. Kyllä. Mulla on edelleen se ohjelma, sulla on toinen ohjelma, mutta molemmat tehdään edelleen. Mutta siitä on kauan kuin pienessä tilassa aikoinaan, joo, Pasilassa. Joo, se oli aika hauska. Aloitettiin. Joo. Juuri oli TV7 auttunut toimintaa. Joo, joo. Oli sitä, olisi ollut vähän aikaa jo, mutta joo. Me puhutaan kadotuksesta, helvetistä tässä jaksossa. Miten sun mielestä nykyään suhtaudutaan helvettiin kristittyjen piirissä? Tämä on Jarmo mielenkiintoinen asia, koska maailma ei varmaan koskaan puhu kauheasti helvetistä, eikä ajattele sitä, eikä ota sitä vakavasti. Mutta mä en muista uskossa oloni aikana, joka on kuitenkin yli 40 vuotta, niin mä en muista kertaakaan sellaista aikaa, jolloin uskovien, kristittyjen keskuudessa olisi niin paljon ensinnäkin vääristynyt tämä opetusta helvetistä ja toiseksi niin vähän puhuttu siitä ja opetettu siitä Raamatun mukaisesti. Ja sitten kolmanneksi niin vähän otettu helvetti vakavasti. Joo. Miten paljon esiintyy sellaista opetusta kristittyjen keskuudesta, helvetti ei yksinkertaisesti ole totta? Mä sanoisin, että ei ehkä noin karussa muodossa, että kokonaan kielletään, mutta esimerkiksi sellainen opetus leviää tällä hetkellä hyvin, hyvin laajasti, että helvetti ei ole ikuinen. Joo. Että se on tietty aika, tietty rangaistuksen aika ja sitten hävitetään olemasta tai lakkaa olemasta se ihminen. Jumala hävittää hänet olemasta ja että se rangaistus on vaan niin kuin tiettyn ajan. Palataan tuohon kysymykseen ja syihin, mitkä siihen vaikuttaa, niin vähän myöhemmin. Mutta nyt kysyisin, että mistä ylipäätänsä johtuu se, että tämä asenne on kadotukseen tämmöinen kristikunnassa, niin Suomessa kuin muuallakin. Mä ajattelin, että siinä on kaksi pääsyä. Yksi on se, että jumalakuva on meillä muuttunut täysin. Meillä on ihan toisenlainen käsitys Jumalasta kuin mikä Raamatun sivuilta löytyy. Tai mikä oli aiemmin. Niin, ja mikä oli aiemmin, no. Vanhan ja Uuden testamentin Jumala. Ei ole se Jumalasta, ihmiset puhuu, kun ne puhuu Jumalasta. Tämä on toinen syy. Toinen syy on tietysti se, että Raamattua ei oteta enää Jumalan sanana samalla tavalla, niin silloin se, mitä Raamattu opettaa, se ei ole niin esillä ja niin ajankohtaisesti siihen ei pitäydytä. No mitkä asiat sitten ohjaa ihmisten mielipiteitä, jos ei Raamattu ohjaa? Tietysti jos ihan ajatellaan noin yleisesti, mitä ylipäätänsä kristikunnassa julistetaan ja puhutaan, niin se on jonkin sortin sovellus siitä, mitä sanotaan rakkaudeksi. Ja puhutaan siitä, että Jumala on rakkaus ja sitten täytetään se rakkauden merkitys jollain omalla sisällöllä ja sitten puhutaan, että Jumala on tällainen. Eli sanotaan, että mä uskon Jumalaan, mä uskon tämmöiseen rakkaudelliseen Jumalaan ja sitten sillä rakkaudellisella tarkoitetaan jotain, mikä on itse sinne laitettu ja se sisältö voi olla ihan eri asia kuin mitä Raamatun sivuilta löytyy. Ja mikä Uudesta testamentista löytyy vaikkapa Jeesuksen omista sanoista. Ja johtuuko tämä siitä sitten, että ihmisen on vaikea hyväksyä semmoista vaihtoehtoa, että mä joutuisin helvettiin. Että mun täytyy keksiä siihen mikä tahansa muu vaihtoehto. Onhan se todella niin kuin vakava ja huikea ajatus, joka heti pysäyttää, jos mä otan sen todesta. Että on olemassa se mahdollisuus, että mä joudun iankaikkiseen eroon Jumalasta, iankaikkiseen kadotukseen. Siinä merkityksessä, kun Raamattu siitä puhuu,
onhan se sellainen asia, joka jos mä pysähdyn ajattelemaan sitä, niin se pysäyttää mut ja se panee mut ajattelemaan, että mä haluan saada asiani Jumalan kanssa kuntoon, niin, jotta mulla ei ole sitä riskiä joutua väärään loppuosoitteeseen tämän elämän jälkeen. Palataan siihen ajatukseen yhteen perusteluun tai yhteen ajatukseen, joka on asetettu Raamatun vaihtoehdoksi, että kadotus ei kestä ikuisesti. Niin voitko määritellä sitä vähän enemmän? Mitä kaikkea siihen ajatteluun liittyy? No tätä sanotaan teologisella kielellä konditionalismiksi. Se tarkoittaa sitä, että kun sä kuolet, niin sä joudut tuomiolle. Sen nämä ihmiset uskovat ja nämä teologit ja opettajat. Ja sitten Jumala tuomitsee sut tietyksi ajaksi, jota ei yleensä lähdetä kauheasti määrittelemään, mutta sä saat niinku rangaistuksen. Mutta pointti on se, että se rangaistus ei ole iankaikkinen. Se ei ole ikuinen, loppumaton, niin kuin taivas on. Tulee mieleen katolinen kiirastulioppi esimerkiksi. Mm. Eikö se ole klassinen versio tästä, josta on nyt sitten uusia versioita ikään kuin? Joo, siinä tosin on sellainen mahdollisuus, että ja se yleensä koskee pelastettuja, että sä pääset sitten sen jälkeen niin kuin taivaaseen, kun sut on puhdistettu joo, tämän elämän joo, jälkeen. Joo. Joka taas johtuu siitä, että on väärä käsitys anteeksiantamuksesta ja pelastuksesta, mutta tämä niin kuin rajoitettu aika kadotukselle ja helvetille, se on hyvin erikoinen oppi, koska se ikään kuin, mä en tiedä sitten, että ajatteleeko nämä ihmiset, että se jotenkin niin kuin lohduttaa, että se ei ole niin kuin loputon, se halutaan saada. Ne on sen verran raamatullista, että ne ei halua poistaa sitä, että Raamattu sanoo, että on yksi elämä ja sen jälkeen tulee tuomio. Meidän on kerran kuoltava ja sen jälkeen tulee tuomio, sanoo hebrealaiskirja. Eli ne ei halua poistaa sitä, että Jumala on pyhä, on tuomio, synti on todellista ja mut tuomitaan. Mutta sitten ne niin kuin haluaa puuttua siihen, mitä Raamattu on ilmoittanut siitä, kuinka pitkä se aika on. Mitä muita selitysmalleja löytyy teologiasta ja tämän ajan kristillisyydestä? No tietysti yksi hyvin yleinen, joka Suomessakin nosti päätään jonkin aikaa sitten, nyt ehkä siitä ei just ole kuulunut, on se ajatus, että ei ole mitään kadotusta tai ainakaan kukaan ei joudu sinne. Kadotus olisi, kaikki, mutta kukaan ei joudu. Niin, kaikki pelastuu. Kaikki pääsee taivaaseen. Ja tietysti se on kans. Nämä on kaikki sellaisia versioita, että niillä yritetään jotenkin niin kuin poistaa se Jumalan ehdoton pyhyys. Ja jos sallit, niin niissä on kaikissa yksi valtava ongelma. Jotta ei olisi iankaikkista kadotusta esimerkiksi, niin Jumalan pitäisi joko muuttua pyhyydestään, hänen pitäisi yhtäkkiä alkaa suhtautua toisin. Nimittäin jos hän sanoo, että jos ei ole anteeksiantamusta, jos ei ole sovitusta, niin hänen asenteensa syntiin on se, että se, sille kuuluu iankaikkinen rangaistus, se erotetaan hänestä kokonaan lopullisesti. Niin jos ei tätä, jos ei tämä muutu, tämä Jumalan suhtautuminen, silloinhan se on iankaikkinen se rangaistus. Tai sitten toinen, jonka pitäisi muuttua, on se ihminen. Ja tätä ei usein ajatella, että kuvitellaan jotenkin, että jos ihminen täällä elämässä on elänyt välinpitämättömänä ja täysin torjunut Jumalan armon, mutta sitten kun hän on hetken aikaa niin kuin kadotuksessa, niin hän tulisi toisiin ajatuksiin. Tämä on yleinen. Mutta Raamattu ei anna mitään tämmöistä perustetta. Esimerkiksi siinä vertauksessa, kun Jeesus kertoo miehestä, joka on kadotuksessa ja puhuu sieltä Abrahamin kanssa Jeesuksen vertauksessa, niin hän ei anna mitään merkkiä siitä, että hän katuisi raamatullisessa merkityksessä, että hän haluaisi tehdä nyt parannuksen. Hän on edelleen täysin väärällä asenteella siellä, hän edelleen käskyttää siellä, hän edelleen kuvittelee olevansa sellainen, joka ei tarvitse Jumalaa hänen armoansa. Eli ihminen ei muutu, Jumala ei muutu koskaan tässä mielessä.
että jos hän ei tee parannusta, jos ei Jumalan armo häntä muuta, ja kun hän on sen lopullisesti torjunut, hän torjuu sen ihan kaiken, Jumalan ihan kaiken pyhä kadotus on iankaikkinen. Jumala ei muutu, ihminen ei siellä muutu, siksi se on iankaikkinen. No mitä Raamattu opettaa Lefa kadotuksesta? Miksi ihminen joutuu kadotukseen? Jumala sanassaan ilmoittaa, että hän on pyhä ja että synnillä on tietyt seuraukset. Se oli jo heti aivan alussa, kun sanottiin, jos sinä syöt, sinä kuolet. Kuolemalla kuolet. Kuolemalla kuolet. Synnillä on seuraus. Se ei koskaan ole ilman seurausta. Ja lopullinen seuraus synnistä on se, että on iankaikkinen kadotus. Ero Jumalasta. Nyt täytyy muistaa, että Jumala on kaiken hyvän, kaiken lohdullisen, kaiken ihanan, kaiken kauniin lähde. Mm-hmm. Sitten on olemassa lankemus, joka toi kaiken pahan, kuoleman kaiken. Ja nyt jos Jumalasta erotetaan, niin erotetaan kaiken hyvän lähteestä ja se on helvetti. Se on konkreettinen, todellinen tila. Se ei ole mikään vertauskuva. Se on konkreettinen, todellinen tila, mutta siellä ei ole sitä Jumalan hyvyyttä ja armoa ja rakkautta, koska se on lopullisesti, täydellisesti torjuttu. Se on kadotus. Jos me ajatellaan tämän ajan suhtautumista, kristittyjen suhtautumista, niin tekee mieli kysyä sellainen kysymys, että vaikuttaako se mun pelastukseen jotenkin? Hyväksynkö mä kadotuksen sellaisena kuin se on vai rupeanko mä niin kuin muuttamaan sitä, että se ei kestä ikuisesti tai että se ei ole niin paha paikka, että siellä ei ihan madot kuitenkaan syö tai ja mitä se vaikuttaa siihen, että pelastunko mä vai ei? Tämä on hyvä kysymys. Mä luen tähän kohtaan Jeesuksen sanat, kun hän sanoo näin, että Luukkaan evankeliumi 11. luvussa, 12. luvussa. Minä sanon teille ystävilleni. Huomaatko, Jeesus aloittaa ystävällisesti. Hän sanoi, että minulla on jotain tärkeää, että haluan olla ystävällinen. Älkää pelätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät sen jälkeen voi tehdä mitään enempää. Ei suurin pelon pitäisi olla ne, jotka uhkaa meitä tässä elämässä. Minä osoitan teille, ketä teidän tulee pelätä. Pelätkää häntä, jolla on valta tappaa ja sen jälkeen syöstä helvettiin. Niin minä sanon teille, häntä pelätkää. Siis asenne Jumalaan. Sä kysyt, että muuttuuko mitään? Kyllä muuttuu. Asenne Jumalaan muuttuu. Käsitys Jumalan pyhyydestä muuttuu. Käsitys Jumalan puhtaudesta ja vanhurskaudesta. Käsitys siitä, että voiko Jumala jotenkin ottaa loppujen lopuksi kevyesti, voiko hän katsoa sormien välistä, voiko hän jotenkin niin kuin joustaa suhteessa pahaan. Mutta täytyy muistaa tämä, jotta meillä olisi iankaikkinen taivas, jossa myös paikka, jos on ei koskaan ikinä minkäänlainen paha enää pääse vaikuttamaan, niin täytyy olla ehdoton hyvyys ja ehdoton puhtaus ja ehdoton pyhyys. Jumalan täytyy niin kuin sulkea ikään kuin, jos näin sanottaisiin, niin kuin ne rajat täydellisesti. Hän täytyy rajata pois kaikki paha, koska jos sinne pääsee ihan vähän pahaa, ihan pikkusen syntiä, niin se kohta on just niin kuin vanha vertaus vesilasista, että pudotat pienen pisaran, se kohta värittää koko lasin jotain myrkkyä. Niin meillä täytyy olla täydellisyys, kun me puhutaan taivaasta. Ja jos Jumala on tällainen, niin hän ei tule hyväksymään mitään syntiä. Hän tulee erottamaan kaiken synnin, vääryyden, epäoikeudenmukaisuuden, epävanhurskauden, epäpuhtauden, kaiken pois. Ja se on kaikki menossa helvettiin. Ja se ihminen, joka ei halua tehdä parannusta ja kääntyä Jumalan puoleen ja uskoa sitä lahjaa, pitää muistaa. Pitää muistaa, että kun me puhutaan helvetistä, niin meille koko ajan tarjotaan täydellistä pääsyä siitä. Täydellistä anteeksiantamusta, sulasta, armosta ja rakkaudesta. Ja sen vastakohtana se, että mä torjun sen,
täydellisesti loppuun asti. Mä en halua kuulla, mä en halua. Okei. Okay. Sitten tulee se C.S. Lewisin hurjan kuuluisa sana, että ne ihmiset, jotka ei koskaan rukoile, Jumala, tapahtukoon sinun tahtosi. Niille Jumala lopulta sanoo, okei, okay, tapahtukoon sitten sinun tahtosi. Se on helvetti. Mitä sä oot siitä? Mä itse miettinyt tätä, niin musta ihmisen yksi syy siihen, että ihminen kieltää kadotuksen, on loppujen lopuksi se, että ihminen kieltää oman syntisyytensä. Tai ainakin konkreettisesti käytännössä ajattelen, että ei se nyt sitten, miten pojat on poikia, Jumala ymmärtää, eikä Jumala ole niin kauhean nöpönuka tästä, mitä mä teen. Ja. Ja se vaikuttaa sitten mun suhtautumiseen Raamattuun, mun suhtautumiseen kadotuksiin, mun suhtautumiseen Jeesukseen. Ja nimenomaan kaikkea tähän. Eli kun puhuttiin siitä, se vaikuttaa suhteen Jumalaan, mutta se vaikuttaa juuri tähän, mitä sanot. Se vaikuttaa siihen, että mä ajattelen, että ei sillä ole niin väliä, minkälainen mun elämä. Ei mun tarvitse tunnustaa mun syntiä. Ei synti ole vakava asia. Ei se ole kadottava asia. Se on niin kuin, nyt tietysti meidän pitää muistaa, että kun mä sanon synti ja me puhutaan tästä synnistä, niin se tarkoittaa sitä, mitä Raamattu sanoo synnistä. Ei jotain, mitä ihmiset on keksinyt, vaan se, mitä Raamattu sanoo. Mutta synti on niin vakava, että sen lopputulos, se on sellainen tauti, että sen lopputulos on iankaikkinen kadotus. Ja silloin tulee uusi vakava suhtautuminen Jumalaan, uusi vakava suhtautuminen omaan syntisyyteen ja ennen kaikkea se valtava nälkä, että miten mä voin pelastua. Miten tämä syntinen Leif voi olla yhteydessä absoluuttisen puhtaaseen pyhään Jumalaan? Miten se on mahdollista? No miten ihminen voi pelastua kadotuksesta? Tämä yksi ihanimpia Raamatun kohtia on se, missä sanotaan näin, jolla poika on, hänellä on elämä. Sitten se jatkuu, että jolla poika ei ole, hän ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Huom, pysyy hänen päällänsä. Se on iankaikkinen kadotus. Mikä erotti? Jolla poika on. Mitään muuta ei tarvita eikä saa tuoda siihen kuin Jeesus. Jeesus on Jumalan poika. Jos sulla on Jeesus, sulla on täydellinen suoja iankaikkiselta kadotuksesta. Sä et voi joutua kadotukseen, jos sulla on Jeesus, koska Jeesus tulee puolustamaan sua. Hän tulee siihen väliin, niin kuin ajatellaan sitä viimeistä tuomiota. Jumala kysyy, miten mä oon elämäni käyttänyt, aikani, rahani, kaikki ajatukseni. Mä joudun tunnustamaan Jumala, mä olen syntinen ihminen, mä ansaitsisin helvetin. Minussa ei ole mitään, minkä tähden sun ei pitäisi laittaa mua kadotukseen. Ei mitään. Mut sitten siihen tulee poika, jolla poika on. Ja hän sanoo, minä olen hänen vanhurskautensa. Minä olen hänen pyhyytensä. Joo. Minä olen hänen pelastuksensa. Minä olen hänen anteeksiantamuksensa. Mitään muuta kuin poika. Mulla on kerran ollut sellainen kokemus aikoinaan Raamattukoulussa, missä me oltiin yhtä aikaa, niin mä koin oman syntisyyteni niin syvänä, että mä olin kuin kuilun äärellä. Ja mä katsoin sinne kuiluun ja se meni, mitä enemmän mä katsoin sinne sitä syvemmäksi, mä ikään kuin koin sen menevän ja siitä kadotetumpi mun tilanne oli. Ja mä tajusin, että mua ei erota tosta, mua ei erota helvetistä, mikään. Mä oon ihan helvetin ruokaa. Ja mua ei erota sitä mikään muu kuin Jeesus. Eikä mikään muu erota mua niin täydellisesti kuin Jeesus. Toi jatko oli aivan erinomainen, koska se ei ole vaan niin, että mä pelastuin, niin, kun mulla on Jeesus. Niin. Vaan se on niin, että kun sulla on Jeesus, sä et voi hukkua. Niin. Koska Jeesuksen pyhyys, Jeesuksen puhtaus, hänen vanhurskautensa riittää, ei vaan sulle. Se riittäisi kaikille maailman ihmisille. Kaikki vois paeta sen turvin. Mutta tässä on nyt just se, että jos mä torjun pojan, Raamattu sanoo tämän hyvin vakavasti yhdessä kohtaa, että joka polkee maahan Jeesuksen veren, joka niin kuin hylkää lopullisesti, että se ei ole mitään, mä en tarvitse sitä. Hänelle ei ole kuin hirmuinen tuomion odotus. Siis ei ole mitään toivoa ilman Jeesusta. Ja tämä pitää muistaa kaikissa keskusteluissa. Esimerkiksi nykyään paljon yritetään niin kuin samaistaa uskontoja.
sekoittaa sanoja, ja niissä on eroa. Mm-hmm. Kaikki pyrkii samaan. Niissä on yksi iankaikkinen ero, Jeesus. Jeesus on ainoa pelastaja. Ja jos ei sulla ole tietoista uskoa häneen, sä et voi pelastua. Sä oot aikuinen ihminen, sä oot kuullut tämän evankeliumin. Tämä on vakava kysymys. Tämä on iankaikkisuuskysymys. Tässä on se niin kuin, tavallaan se kärki, kun sä aloitit hyvin kysymällä, että mikä tässä niin kuin, tekee eron sitten ja mikä se on nykyään. Niin, miksi kristillinen julistus monesti on ihan vaan sen toistamista, mitä maailma sanoo? Tai sitten se on niin kuin jotain tämmöistä populaaripsykologiaa, tai sitten se on jotain semmoista menestystä mun omassa elämässä. Miksi ei puhuta siitä, että Jeesus on ainoa, joka mut voi pelastaa iankaikkisesta kadotuksesta? Ja missä muussa uskossa kuin Raamatun kristillisessä uskossa, Jeesus-uskossa, ei ole tätä sanomaa, ei ole tätä evankeliumia. Tämä on ainoa, joka pelastaa. Yksi semmoinen kommentti, joka tulee ikään kuin tätä vastaan nykyään, on semmoinen, että mä oon kuullut julistettavan sitä oikeasti, että helvetin pelko on huono syy tulla uskoon. Että ei kenenkään pitäisi tulla uskoon ja turvautua Jeesuksen helvetin pelosta, vaan siitä, että Jumala rakastaa meitä. Mitä oot mieltä? Onko helvetin pelko hyvä syy tulla uskoon? Se on hyvä syy siinä kokonaisuudessa, että kun sulla on pyhä Jumala, sä oot syntinen ihminen. Sen yhtälön lopputuloksena on helvetti. Ansaittuna. Niin kuin äsken sanoit omasta elämästäsi, että sä tajusit, että mikään ei erota mua. Mä oon kokenut saman ja mä tiedän tänäkin päivänä, että mikään ei erota minua helvetistä muuta kuin Jeesus. Ja tässä yhtälössä on erittäin hyvä syy tajuta, että jos mä en tee parannusta, jos mä käänny Jumalan puolelle, jos mä saan häneltä syntejä anteeksi, jos se Jeesus on mun vapahtaja, niin mä menen kadotukseen. Se on erinomainen syy. Se on ihan yhtä hyvä syy kuin monessa muussa asiassa, että sä haluat välttää sen, mikä on vääjäämättömän paha seuraus jostakin, niin sä et halua mennä siihen suuntaan. Ja jos sä tajuat, mikä on synnin seuraus, jos sä tajuat, mikä on sun tilas pyhän Jumalan edessä, se on erittäin, erittäin, erittäin hyvä syy uskoa Jeesukseen, paita hänen turviinsa. Kysyn yhden kysymyksen vielä. Pitäisikö meidän puhua helvetistä enemmän nykyään? Ja jos pitäisi, niin miten? Pitäisi puhua silleen, kun Raamattu puhuu. Nyt on mielenkiintoinen asia, että kukaan ei puhu Raamatussa niin paljon helvetistä kuin Jeesus. Mä luulen, tai mun käsittääkseni siihen voisi ajatella, että on kaksi syytä. Toinen on se, että hän tietää sen parhaiten. Toinen on se, että hän on rakkaudellisin henkilö, mikä on tätä maata koskaan koskettanut. Hän on täynnä Jumalan rakkautta ja siksi hän haluaa puhua totuuden ja varoittaa. Ja hän puhuu kaikkein yksityiskohtaisimmin eniten kadotuksesta. Tämä on muuten mielenkiintoista, koska jos sä kysyt yleensä nykyään ihmisiltä, että minkälaiseen Jeesukseen ne uskoo, niin ne saattaa sanoa vaikka, että vuorisaanan Jeesukseen. Ne tarkoittaa, että Jeesus on joku tämmöinen yleinen hyväntekijä, joka on jotain suvaitsevaisuutta. Sitten kun sä rupeat lukemaan Raamatusta. Sä luet vuorisaanaa. Niin. Joo. Niin siellä ja kaikkialla Jeesus puhuu Jumalan pyhyydestä, puhuu vakavasti synnistä ja puhuu siitä, että on olemassa iankaikkinen kadotus. Ja hän nimenomaan sanoi esimerkiksi näin. Toiset menevät pois iankaikkiseen elämään. Aivan sama sana kreikassa kuin siinä toisessa seuraavassa lauseessa. Toiset iankaikkiseen kadotukseen. Yhtä iankaikkiset, yhtä lopulliset. Molempiin menee ihmisiä. Kysymys on siitä, kumpaan sinä menet. Onko se konkreettinen paikka? Miten sä ymmärrät? Monet ajattelee, että tämä on vertauskuvaa henkisestä ja sisäisestä tuskasta, mutta että siellä on kavereita molemmilla puolilla ja siellä on kuitenkin bileet ja onhan se ikävää, mutta onko se konkreettisesti tuli, jossa madot ei kuole ja miten konkreettisesti se pitäisi ottaa? Helppo kysymys. Se pitäisi ottaa äärettömän konkreettisesti. Kaikki, mitä tulee tämän elämän jälkeen,
on paljon konkreettisempaa kuin tämä elämä. Tässä elämässä me nähdään vähän vajavaisesti, kuullaan vähän vajavaisesti, maistuu vähän vajavaisesti. Upea ajatus, ei hauska, mutta upea ajatus. Kaikki no. mitä täällä on, on niin kuin rajoittunutta syntilankemuksen jälkeen. Siellä on täydelliset aistit, täydellinen niin kuin kaikki. Ja jos täällä, kun ihmiset sanoo näin, että mulla on tarpeeksi helvettiä täällä maan päällä, niin sen ajatuksen jo pitäisi herättää, että jos täällä jo voi olla tällaista, mm-hmm. niin mitä se on, kun Jumala vetää Joo. täysin pois varjelevan, suojaavan armonsa, joka nyt lepää tämän maan yllä silti, vaikka me ollaan niin syntisiä. Mitä sitten, kun hän hylkää lopullisesti? Se on kauhea paikka. Sitä ei voi sanat kuvata, mutta se on todella konkreettinen paikka. Mutta vielä kerran, vain poika. Ja hän riittää. Hän pelastaa niin kauas helvetistä kuin taivas on helvetistä. Hän pelastaa täydellisesti. Aamen. Kiitos, Lefa. Rukoillaan lyhyesti tähän loppuun. Jeesus, kiitetään, että sä pelastat täydellisesti. Sä pelastat kadotuksesta täydellisesti, eikä mikään muu erota meitä kadotuksesta kuin sinä, ja ei mikään niin täydellisesti. Herra, me pyydetään, että jokainen, joka tätä on kuunnellut ja katsonut, voisi tehdä sen johtopäätöksen, että mä en halua joutua sinne, mä haluan hinnalla millä hyvänsä päästä taivaaseen. Ja kiitos, sä autat, sä pelastat, sä puhdistat ja viet perille taivaaseen. Jeesuksen nimeen. Aamen. Aamen. Kiitos, kun olit mukana. Me jatketaan seuraavalla kerralla jälleen kevyesti keskellä päivää. Ja tulee tiukka aihe, mutta se siitä sitten 2 viikon kuluttua. Jos sä haluat tukea tätä ohjelmaa, niin sä voit kilauttaa tuohon numeroon, mikä on tuossa kuvaruudun alla 15 minuutin aikana. Ja tällä tavalla tukea tätä ohjelmaa, niin pystytään eetteristä. Tai laittaa jotakin, jos haluat siihen tilille, minkä numero siinä myös on. Ei muuta kuin raakasti siunausta ja nähdään 2 viikon päästä. Moi moi!